Ja meillä on tänään aiheena anatomia. Meillä on nyt tällainen lämmittelytehtävä. Sä voit kertoa joku ihminen, jonka sä tunnet. Se voi olla äiti, lapsi, ystävä, aviomies, aviovaimo, naapuri. Ihan kuka vaan, josta sä haluat kertoa, mutta kuvaile, kuvaile. Mitä tarkoittaa kuvaile? Describe. Joo. Kuvaile jotain ihmistä, jonka tunnet. Eli sä kerrot, että kuka hän on, minkä näköinen hän on, miltä hän näyttää fyysisesti. Jos muistat, missä tutustuit, kerro vähän, millainen persona hän on. Ja koska me puhutaan tänään anatomiasta ja siitä ihmisen fysiologiasta, miten me hoidamme itseämme, niin kerro, miten hän hoitaa hänen kuntoa tai terveyttä. Mikä on kunto? Mikä on kunto? Health. No joo. Sports. No niin, joo. Se on, joo. Eli tämä on se, niinku se fysiologia condition. Minkälainen sun body, minkälaisessa kunnossa sun ruumis, vartalo on. Joo. No sit vielä kerro, jos tämä on ystävä, äiti, isä, lapsi, naapuri, mitä sä olet oppinut häneltä. Ja voit taas hetken aikaa ajatella, mutta jos sulla on nopeat aivot ja olet valmis jo kertomaan jotakin, niin voit aloittaa ensimmäisenä. Kuka vaan voi aloittaa. Joo, minä voin aloittaa. Joo, hyvä. Joo, kuka hän on? Hän on tyttäreni. Hän on nimeltään Niina. Ja hän näyttää länsimaiselta, vaikka hänen äitinsä on kiinalainen. Hän välillä epäilee, onko hän on oikeasti minun syntymäni. Sä varmaan tiedät. Ota Joo. vitsiä. Joo. Epäilen kyllä, koska hän yhtään näytä minulta. Tai ihan länsimaalainen, koska hänen isänsä on suomalainen. Joo. Missä tutustui hänne? Niin. Oli Synnytyslaitoksella. koko Ehkä. elämänsä. Joo. Millainen persona hän on? Niin. Millainen persona? Minä olen katsonut, miten hän on kasvanut. Ja hän on persoonalta tosi voimakas, vahva ja tahtovoimavainen. Onko tahto? Sä voit sanoa, että tahtoihminen. Hän on voimakas Tahtokas, tahtoihminen. joo. Tahtokas. Tai joo, tai sitten sä voit sanoa, että hänellä on voimakas tahto. Tahto, on voimakas tahto. Ja hän oppii asioita nopeasti. Niin hän on niin urheilinen. Koska hän harjoittelee trilogia. Mitä se? Triathlonia. Triathlonia, joo, joo. triathlonia. Se on se uskomattomalta minulle. Ja myös nyrkkeilyä. Ja nyrkkeilyä myös, oho. Ja kun hän kutsui, kun hän oli nuori, hän kutsui minut katsomaan hänet kilpailuun, tämän ottelunsa. Minä näin vain, miten toinen löi häntä. Ja sitä, miten se verit valoisia oi, oi, oi. Hänen Joo. kasvoista. Minä en halunnut enää mennä katsomaan, miten toinen löi Ymmärrän. lastani. Joo.
mitä olen jo olen oppinut häneltä, että lapsi on lapsi, tämä persona tai ihminen on se luonnonmukainen, koska se on minkälainen hän on, hän pienistä lapsista alkaa, hän on sellainen kuin hän on. Ja sitten pitää seurata hänen luontoa, ihmisen omaa luontoa. Minusta hän ei ole muuttunut, vaikka kuinka hän on tehnyt eri asioita, mutta silti hän on mitä hän on, koska pienistä alkaa tähän asti. Eli hän on sama persona, joo, joka hän oli ihan pienenä. Tai sitten sä sanot joo, ihan hyvin pienestä tytöstä asti. Joo. Joo. Okei, okay. Joo. Niin, eli se sun oppimisprosessi, mä luulen, että kaikki vanhemmat oppii tosi paljon lapsiltaan, kun seuraa sitä kasvua. Joo. Joo, hyvä, kiitos. No sitten, kuka haluaa jatkaa? Mä voin jatkaa. Ole hyvä. Minä haluan puhua mun miehestä. Hänen nimeni on Purja ja hän on pitkä. Hänellä on tumma luhut hiukset ja hänen iho on valea. Valea. Joo. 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 Valea. Ja minä tutustuin hänen yliopistossa noin 10 vuotta sitten, kun me opiskelimme yhdessä yliopistossa. Ja millainen persona? Minun mielestäni hän on tosi kiltti ja mukava ihminen ja hän on luotettava ja rehellinen myös. Joo. Ja miten hän hoitaa kuntoaan? Hän pyöräilee paljon. Hän Joo. tykkää pyöräilystä. Ja hän juoksee myös joskus. Ja hän yrittää syödä terveellinen ruokaa. Ja joo, hänellä on hyvä rutiini arkielämässä. Joo. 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 Ja mitä olet oppinut häneltä? Minä yritän oppia. Minä yeah. Yeah. oppia olla aktiivinen. Joo. ja positiivinen. Mm. Joo, elämässä. Ja Joo. Joo. Hyvä. Kirjoitinko mä ihan väärin? Onko P? P. Se on P. Joo. P. Joo. Joo, se on OK. Sitten on OK. Okei, okay. Hyvä. Kiitos. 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 Joo. Aktiivisuutta ja positiivisuutta elämässä me saamme oppia kyllä. Ja se on ihanaa, kun meillä on joskus esimerkkejä. Jos sulla on kotona sellainen esimerkki, niin se on mahtavaa. Joo. Hyvä, kiitos. Entä sitten, kuka vielä haluaa kokeilla? Mä siirrytän. Ole hyvä. Aion kertoa yhdestä naapuristani. Hänen nimi on Anita. Hän on koti äiti. Ja hän näyttää erittäin lihavalta. Koti äiti.
Hän nauttaa erittäin lihavalta. Hänen painossa. Joo, jatka vaan, mä hukkasin vaan mun kynän. Hänen painossa on noin 100 kiloa. Mutta hän on erittäin energinen ja äkkäränäinen. Hänellä on harjoitus tehdä kakkuja. Hän ei koskaan kei liikunta. Eli kun hänellä oli jotain terveys ongelmia, sitten kan hän keinut liikunta. Liikunta on viime vuoksi. Sorry, viime vuosi. Hän alkoi tehdä harjoitustia ja hän kävin kuntosalilla säännöllisesti ja sitten sen takia hän laittuu nyt hän on erittäin hyvä kuntoinen. Minä opinut että sanollisesti harjoittele tekee ihmisiä terveellisesti. Joo. Terveellisesti. Voi tulla terveeksi. Mä kirjoitan vähän. Joo. Terveeksi. Hei, mahtava ja positiivinen tarina siitä, koska mä luulen, että aika monella on juuri tuo sama ongelma, että kilogrammoja tulee enemmän, mutta se on hyvä kuulla, että on onnistumisia, että kuntosalilla ja harjoittelee paljon, niin se on auttanut. Joo, hyvä. Käytkö sinä kuntosalilla nyt? Käytkö Remia sinä kuntosalilla? Ei. Joo, ei tällä hetkellä. Joo. Mä olen tosi laihoja. Sä olet tosi laiha. Joo, mutta kyllä se laihoillekin ihmisille sopii. Joo. Okei, hyvä. Kiitos. Kiitos, Remia. Oliks Shedvis valmiina? Mulla on yksi ystävä. Hän nimi on Maria. Hän on erittäinen hyvä kuntoinen ja komea. Tapasimme lenkeillä. Hän on erittäin kohtelias. Sitten hän on erittäinen energinen ja sovein terveellistä. Terveellistä ruokaa. Sitten opin pitämään huolta terveydestä itsestään. That's what I learned from them. Joo, eli sä voit sanoa ehkä niin päin, että mä olen oppinut häneltä pitämään huolta terveydestä itsestään. Joo, pitämään huolta terveydestäni ja itsestäni. Joo, mahtavaa. Joo. Ihanaa, että sinulla on Maria. Joo, hyvä. Kiitos paljon. Tuliks Damtranille? Joo, minä haluan
eka puhun miestäni. Minä näyttää. Hän on nimeltään Miika. Hän on suomalainen. Me näytämme Delfi-sivusto. Ja sitten me puhumme kanssa Viber-appi. Viberissa, ahaa, joo. Joo. Ja sitten ehkä 2 vuotta me tulemme naimisi mun kotimassa. Hän on tosi karsivainen. Hän myös työskentelee kovasti joka päivä. Joo. Ja minä myös olen myös opinnut häneltä suomea, kun tulee vaikea asioita vai kieli opi. Myös minä en ymmärrä. Minä kutsun häntä. Mutta normaali hän en voi vastata, koska hän sanoi, hän voi puhua, mutta en ymmärrä, miksi tulee sama kuin lause, sama kuin kirjassa. Vastata, koska kirjassa on eri asia kuin elämässä, onko näin? Joo. Joo. Se on. Tämä on aika usein juuri näin. Kirjat eivät aina anna ihan realistisia esimerkkejä. Kyllä. Joo, okei. Okay. Ja kirjoittiinko oikein? Onko Mika vai Miika? Joo, se on oikein. Okei, okay. Joo. No niin, hyvä. Ja mä vaihdan tähän verbimme. Näyttää on niin kuin show, mutta tämä olisi me tapasimme. Joo. Ja jossakin netti, mä laitan tähän nyt vaan nettisivustolla. Ja joo. Sitten puhuitte pitkään Viberissä ja lopulta tapasitte sitten myöskin livenä ja menitte naimisiin. Joo, hyvä, hienoa, kiitos. Onko vielä joku? Mä luulen, että nyt kaikki Sergio varmaan lähtikin. Hän tulee ehkä toivottavasti sunnuntaina sitten juttelemaan myöhemmin. Hyvä. Tämä oli ihan, tämä lämmittelytehtävä meni aika sujuvasti. No, sitten mulla on täällä vielä lisää kertomisen tehtäviä. Myös jos sä menet johonkin kielitestiin, niin siellä yleensä se ensimmäinen tehtävä on sellainen, että sä kerrot jonkun tarinan. Niin mennään tänään nyt vähän sellaisessa järjestyksessä. Täällä on vaihtoehtoja. Nyt sä voit valita yhden näistä, yhden kirjaimen, ja voit antaa pienen kommentin yhdestä näistä. Valitse sinulle sopiva aihe, mitä haluat kommentoida. Ei pitkää, mutta semmoinen ehkä minuutin, puolen minuutin kommentti. Kerro vähän. Ja kuka vaan on valmis, niin voi kertoa. Ja saa kysyä, jos täällä on joku sana, jota et ymmärrä, tai joku näistä tehtävistä on sellainen, että haluat tarkistaa, ymmärrätkö oikein, niin kysy ennen kuin puhut. Mä voin kokeilla. Joo, mikä näistä? Yeah, mun kokemus hierojalla käymisestä. Joo. Minun kokemuksen mukaan hieroja on tosi hyvä.
koska erityisesti mulle, koska minä istun koko päivää, koska minä olen ohjelmistoinsinööri ja mun täytyy istua ja työskennellä tietokoneen kanssa. Mm. Ja se voi olla se voi aiheuttaa paljon ongelmia mun niskassa tai mun takana. Yläselkä, alaselkä. Joo, yläselkä varsinkin. Ja minun mielestäni hieroja auttaa tosi paljon. Minun täytyy tehdä erilainen kuntoa myös, mutta sen kanssa hieroja voi olla tosi hyvä kokemus ja kokemus myös. Joo, ja kun sä teet erilaisia harjoituksia tai sä treenaat, niin sen treenien aikana tai kun sun varmasti niin kun vartalo oppii uusia tapoja tai sä käytät erilaisia lihaksia, ne tulevat kipeäksi. Niiden aikana on hyvä käyttää hieroa. Joo, okei. Okay. Niin. Hyvä ja hyvin ja sujuvasti. Oli helppo seurata sinun kommenttia. Kiitoksia. Kiitos. Joo, no entäs sitten, onko joku teistä jo valmistellut ajatuksen? Joo, minä voin aloittaa. Joo. Joo, aloittaa, voi kokeilla. No niin, mikä kirjain? Joo, E. Miten hoitat aivojasi? Hyvä. Minä hoitan aivojani henkisesti ja fyysisesti. Fyysisellä tavalla, esimerkiksi syö yksinkertaisesti ja terveellisesti. Ja tee aamujumpaa joka aamulla. Ota aurinkoa vastaan. Koska aurinko antaa energiaa ihmisen keholle. Onko se ihan totta, jos avaa ikkunan, niin sieltä aurinko tulee? Paras kuitenkin on se suoraan kohtata aamulla, varsinkin kun aurinko nousee aamulla. Okay. Se on se paras aika. Silloin se, kuitenkin nykyään tämän ruoasta se energia ei ole oikein silläksi maasta. Se nykyään se ruoka on tehty, se on keksitty. Mm. Se ei ole enemmän se oikea energia. Mm. Eri juttu, jos on semmoinen kasvis, jos saa se energia maasta tai aurinkoa. Mm. Ja se eri energiakenttä. Se on niinku tyhjempää se ruoka. Joo, synteesistä on energiaa. Sitten se tärkeä saada energiaa auringosta. Henkisesti sitten sillä, että meditoimalla ja luovalla työllä. Sä sanot ihan oikein, eli henkisesti mä hoidan meditoimalla ja luovalla työllä. Se on ihan oikein, mitä sä sanot. Mä kirjoitin eri tavalla, mutta sun versio oli ihan yhtä hyvä. Okei, meditoin ja tuova työ. Joo. Ja sen nykyään iän myötä ehkä muistoni on heikentynyt, mutta pitää trennata. Pitää aktivoida vielä aivoksia. Sitten nykyään kuitenkin ihana, kun minä voin tehdä luovia työtä. Sitten se aivoni
käynnistyy koko ajan. Mm. Joo. Jos mä kirjoitan tähän vaikka, että käynnistää aivoni niin kuin luovalla työllä. Vaikka, joo. Joo. Hyvä. Haluatko lisätä vielä jotain vai oliko kaikki? Joo, kiitos. Joo, okei, hyvä. Kiitos. Joo, mä olen joskus miettinyt aamuisin sitä, kun mulla on täällä tosi isot ikkunat, ja miksi mä haluan aina avata ne ensimmäisenä, kun mä herään, niin mä haluan äkkiä avata ikkunan, mutta mä en ole ajatellut sitä, että ehkä se on ihan totta, mitä sä sanoit, että toi aurinko antaa ihan erilaista energiaa kuin lamput. Mm. Joo, hyvä. Kiitos. Kuka on seuraava? Haluatko? Mulle sopii B. Joo, anna sun kommentti siitä. Millaisesta asioita? Mielestäni fysioterapeutti on tärkeä elämässä. Fysioterapeutti voi auttaa ihmistä. Erilaisia terveys ongelmia. Ensimmäiseksi murtumissa. Ja vaiva polvi. Ja fysioterapeutti fysioterapeutti don't know. Yeah. That's all. Joo, joo. Tässä voisi ehkä sanoa vaikka, että fysioterapeutti antaa ohjeet ja henkilö itse tekee työn usein. Mulla on, mun poika pelasi koripalloa, taikka pelaa vieläkin, mutta kun hän oli ihan pieni poika, niin valmentaja tai lääkäri sanoi, että hän ei koskaan saa enää pelata koripalloa. Ja mun poika oli tosi surullinen, me menimme fysioterapeutille ja fysioterapeutti antoi ohjeet. Ja yhden vuoden ajan pieni poika, hän oli ehkä 7 vuotta, hän joka päivä teki ne treenit ja koskaan sen jälkeen ei ollut vaivaa jaloissa, että se vaatii hirveän työn ihmiseltä itseltä, mutta se on tosi tärkeää, jos on joku vaiva, niin sitten tekee oikeita liikkeitä. Yeah. Joo. Hyvä. Joo, kiitos. Kiitos, Remia. No sitten meillä on vielä Dam Tran tai Sredvis, kumpi haluaa? Joo, Dam voi. Joo, Dam, ole hyvä. Voi D. Joo. Mielestäni käsi, jolla ja suu voi tehdä paljon asioita. Käsi voi auttaa laita ruoka. Se on. Ja suu voi suoda jutusti. Ja ehkä päässä tarvitaan kaikki käsi, jolla ja suu. Esimerkiksi jos sinä aamulla heräisi ja tunne väsynyt, sinä voi ava vai auki hän sinun kädessä. Se ehkä vai pieni muutos, mutta se auttaa heräisin avoja. Ahaa, se auttaa herättämään aivo. Se voi auki ja kiinni sun kädet.
Tarkoitatko niin kuin näin? Joo, joo, se on. Okei. Joo. Tämä on niin kuin nyrkkiin ja sitten Joo. auki. Nyrkkiin ja auki. Ahaa, huomenna kokeilen. Joo, ja myös jos suu voi, jos me ei hoita me suu hyvin, sitten voi suu kipeä. Se voi tosi kipeää pää ja emme voi nukua. Joo, suu on yllättävän tärkeä. Jos se ei ole kunnossa, niin se vaikuttaa tosi moniin asioihin. Joo, hyvä. Kiitos. No sit vielä. Svedvis, mä huomasin, sinun internet meni vähän pois. Onko nyt hyvä? Joo, joo. No niin, hyvä. Yritän, koska mulla on vain pieni suomen kielien sananvarasto. Joo, ei haittaa. Voit tehdä sen omalla tavalla. Katsotaan, mikä on hyvä. A, B, C. Joo, se on hyvä. Minun perheeni ja asunut ovat erittäin pitkä ja suuret hiukset. Okei, joo. Se on oikeastaan, mä luulen, että tähän sopii tämä A paremmin. Eli millainen, minkä näköisiä tai millainen fysiologia sinun perheen jäsenillä on. Ja onko sun perheen jäsenet kaikki pitkiä, pitkät Joo. hiukset? Onko sun suku Joo. myös pitkiä? Joo. Oletko sinä itse pitkä? Joo. Oletko? Joo, kyllä. Joo, hyvä. Hei, kiitos. Kiitos kaikille. Ja tosiaan voi ihan omalla tavalla. Nyt me vaan treenataan. Voi tehdä omalla tavalla kaikki tehtävät. Mikä on kipu ja mikä on jumi? Onko sulla joku jumissa? Onko sulla kipua? Onko sulla joku paikka jumissa? Kuka vaan voi vastata. Onko sulla jossakin kipua? Tiedättekö te, mikä on jumi? En tiedä. Joo. Tao, tiedäksä? Joo, se jumi, onko se ei liiku, samanen energia ei liiku. Joo, joo, on niin kuin, esimerkiksi jos mulla on vaikka usein täällä, on stuck, se on niin kuin, se ei toimi normaalisti, ei liiku normaalisti. Joo, pysy paikalla, se ei niin, joo. Niin, ei, sitten me tarvitsemme fysioterapeuttia ehkä. Joo. Joo. Onko sulla Tao joskus kipu tai kyllä, jumi? joo. Okei. Okay. No, miksi? Niin, Miksi? Jos kipu, ikä voi tulla mistä vaan kipu. Eikä kipu on se hurt, mistä vaan Joo. kipu voi tulla. Miten voi selitä se kipua? Sellainen epämukava olo, tai onko se paha olo, tämä kehossa tai niin. Lihauksissa. Niin. Lihauksissa. Onko niin. se vain fuusista? Joo, se voi Kipua. olla niinku normaalisti lihakset. Joo. Lihakset, mutta joskus voi olla joku joint, jänne. Jänne voi olla jumissa. Jänne. Joo. Joo, voi mutta olla se on enemmän fuusista. Se ei ole. Joo. Ei voi sanoa fiilisistä. Voi sanoa, mulla on aivot jumissa. Okay. En voi ajatella. Olen tosi väsynyt. Ei ole energiaa, mulla on aivot jumissa. Mutta se on jumi, mutta se kippuu.
se ei Joo, ole se ei ole kipua silloin, vaan se, no, ehkä psykologista kipua. Ei ole. Ei voi kertaa sanoa psykologisista kipua. Psyykkistä kipua tai psykologista kipua. Joo, ei oikein. Joo, se vain fuzista. Okei, okay, hyvä tietää. Joo, joo. Mutta myös voi olla joku, vaikka vessassa, joku putki voi olla jumissa tai tukossa, tai autossa joku auton osa voi olla jumissa. Se ei liiku. Voi olla probleema myös, ei ihmisellä, vaan jollain muulla. Joo. No, mikä paikka sulla menee jumiin helposti? Tämä olkat. Onko olat? Joo. Olat. Olat. Joo. Olat tai hartiat. Tai miksi? Selkä. Joo, hartiat. Selkä. Joo. Selkä. Miksi? Mitä sä teet, että ne menee jumiin? Joo, kun istutaan liian pitkään joo. Liikumatta tai joo. Yhtellä asenteella, asennolla. Joo, joo, joo. Mä luulen, niin, joo. Mä luulen, Asi, sulla on ehkä sama, onko? Joo, joo, mulla on sama ongelma. Joo. Onko sulla nyt hartiat jumissa tai selkä jumissa? Ei nykyään, koska minä yritän harjoitella ja hoitaa sen. Joo. Mutta jos mä en tehdä jotain sitä for that. Joo. Joo, se voi tapahtua. Edelleen. Joo. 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 Ne uudelleen, voi jo. mennä taas tai uudelleen jumiin. Joo. Joo, kyllä. Se on tyypillistä, jos tekee tietokoneella töitä ja ei muista käydä niin. Kuntosalilla tai jumpata tai jogata tai jotakin. Niin. Joo, kyllä. No entäs Dam, onko sulla joku paikka jumissa? Joo. Ehkä kaikki, jos mulla tautuu istun viskään aika sama paikka. Joo. Joo, normaali, jos opiskelen ehkä 2 tuntia ja sitten tosi väsynyt koko vartalo. Joo. Sitten minun tautuu venyttä. Joo. Joo, koska sitten auta rentoa. Joo. Se auttaa rentoutumaan. Mä kirjoitan senkin. Auttaa rentoutumaan. Joo, kyllä. Jos olen samassa paikassa pitkään ja sitten koko vartalo. Hei, ootteko te muuten kuulleet sellaisen sanan kuin kroppa? Mikä onko se uusi on? sana? Joo. Se on sama kuin vartalo. Vartalo. Joo. Vati, joo. Vartalo, kroppa. Tämä on ehkä puhekielessä aika usein kroppa. Koko kroppa on kipeä, kun mä käyn kuntosalilla. Miten keho? Keho ja on myös keho ja ruumis. Joo, keho on myös body ja sitten ruumis. Ruumis on sit, kun ihminen on kuollut, niin sit hän on ruumis, mutta voi käyttää myös elävästä ihmisestä, mutta sitten taas kuolleesta ihmisestä normaalisti ei voi sanoa keho tai kroppa tai vartalo, tai normaalisti puhutaan enemmän. Et tämä sopii paremmin, kun ihminen on kuollut, mutta nämä kaikkia voi käyttää elävästä ihmisestä. Monta sanaa, yksi asia. Onko Remia sulla joskus joku paikka jumissa?
kaupungissa? Ei ole, koska minun toitu seistä pitkä aika minun ammatin. Joo. En ole istu pitkä aika. Joo. Minun toutu muuttumaan aina Joo. Toissa. Joo. Sä olet eri asennoissa aina, mutta täytyykö Remia sun nostaa joskus painavia potilaita? Joo. Tuleeko sitten joku ummi? Minä olen työskentelen mielisairaalassa. Joo. Sitten minun en toutu nousta potilaita. Joo. Mun ei tarvi nostaa potilaita. Joo, joo, eli sulla on sun energinen energin potilaita. Se on tosi energinen potilaita. Okei. Joo, sitten ei ehkä ole sen tyyppinen työ, että tulee helposti jumeja. Joo. Joo. Hyvä. Hyvä. Joo. Nyt selvisikö nämä kaksi sanaa, kipu ja jumi? Joo. Joo. Hyvä. Ja hieronta tai fysioterapia voi auttaa jumeihin. Ja tässä on vielä, että liike on lääke. Eli tämä on sellainen, mitä usein kuulee, että kun sä liikut, teet jotakin harjoituksia, treenaat, niin se on sellainen luonnon lääke erilaisiin jumeihin. Ei oteta nyt dialogia, vaan otetaan vielä yhdet tilanteet. Mulla on täällä vielä mielipide. Mä luulen, että teitä on tänään 4 paikalla, niin kaikki saatte valita yhden situaation tästä. Kuvittele, että sä olet fysioterapiassa tai hierojalla. Tai sitten tämä viimeinen on, sä joudut maksamaan fysioterapian. Niin mitä sä puhut tässä tilanteessa? Voit taas valita sulle sopivan numeron ja sellainen lyhyt kommentti. Mitä sanot tässä tilanteessa? Kuka mä vaan voin, voi. Mä Joo. voin kokeilla. Ole. Joo. Numero 6. Okay. Kävit fysioterapiota 5 kertaa, mutta sinun laskussa on 10 kertaa. Joo. Anteeksi. Minä ajattelen, että minun laskussani on virhe, koska minulla oli fysioterapia-aika 5 kertaa, mutta sitä laskussa se sanoo, että se on 10 kertaa. Voisitko tarkistaa laskuun ja laskuun. Joo. Laskuun. Jos se on mahdollista. Joo. Voisitko tarkistaa laskuun? Ja mitä sä haluat sitten? Mitä mä haluan? Haluatko uuden laskun tai korjauksen tai? Joo, ja korjata ja korjaa. Ja korjata. Aha, Joo. Korjaisitko? Joo, korjaisitko sen? Ehkä, joo. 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 Vaikka näin. Paljon variantteja. Joo, hyvä. Mä ajattelen, että siinä on virhe ja voisitko tarkistaa laskun, jos se on mahdollista. Sitten sä voit pyytää korjausta tai maksaa tai niin, no ehkä korjaus tai uusi lasku tai jotakin. Hyvä. Okei. Kiitos.
Kukas on valmis? Seuraava. Joo, voit... minä... Mm-hmm. Mikä ja numero? Tämä on numero 4. Okei, okay. Joo. Mitä sinä? Voi minä olen ollut pitkän aikaa, en voi nukkua. Mm-hmm. Ja oli erittäin väsynyt, mutta en tiedä, mitä voi hoitaa mulle hyvin. Voiko hieronta auttaa minua? Voi tarvitse harjoitellaan lisää linkulta. Vai mikä hieronta? Joo, kyllä. Eli mä en ole voinut nukkua pitkään aikaan ja mä olen tosi väsynyt. Ja mä nyt kirjoitin tähän, että en tiedä mikä auttaisi. Sä sanoit vähän eri tavalla, mutta sekin oli ihan hyvä. Voisiko hieronta ehkä auttaa? Tai sitten sä kysyt siltä hierojalta, että täytyykö mun liikkua enemmän vai olisiko se hieronta unettomuuteen hyvä lääke? Mitä sä luulet, onko? Joo, se on. Koska mä kerron. Joo. Joo. Joo, se on. Joo. Joo. Ja hieronta. Tuntuuko hieronta sun mielestä kipeältä vai tuntuuko se vain hyvältä? Sulla... Minä en ollut hierontaa. Vielä. Et ole kokeillut. Okei. Okay. Joo. Mä olen ollut kerran elämässäni, kun mä olin pieni lapsi. Mulla oli keuhkoputken tulehdus ja se oli tosi tosi kipeää. Mä en ole koskaan sen jälkeen halunnut mennä hierojalle. Se tuntui tosi kipeältä. Mutta normaalisti se on varmaan positiivinen kokemus. Joo. Normaali, jos menee hierontaa, ihmisen tautuu laittaa että vaatteet voi jatautua. Minä en tykkään, kun eri ihminen laittaa minun vartoon. Joo. Joo, joo. Coach. Joo, en no. tykkää, kun vieras ihminen koskee. En tiedä, tykkää, kun vieras ihminen koskee. Joo, se ei kaikille ole kiva. Joo, hyvä, kiitos. No sit vielä, onks? Joo. Okei. Okei. Mä yritän kolme. Numero kolme, joo. Numero kolme. Anteeksi, kun minä teen tämä sentoja, minulla on erittäin selkä kipiä. Voitko vaihtaa nämä asentoja tai voitko auttaa minua alamaan mun selkä kipiä? Mä laitoin tähän tällaisen verbin kuin parantaa. Sopiiko se? Joo. Mä ajattelen, että se sopii tuohon lauseeseen hyvin. Että voinko vaihtaa asentoa tai voitko näyttää oikean asennon? Voitko auttaa mua parantamaan selkäkivun? Joo. Hyvä. Kiitos. No sit, Tao, sä olit siellä jo pari kertaa kokeilit, että... Joo. Joo, moi. Mulla oli monta vuotta sitten se kokemuksia hieronnasta. Silloin tuntui niin hyvältä ja sitten rintouttavalta hieronnan jälkeen. Ja varsinkin minä tykkäsin sitten käsihieronnasta. Mm.
Tarkoitatko sä käsivarsia vai vai käsi, niin kuin... se, tai se ei ole kone, mutta käsi, ketelä. Onko se käsin, käsin, joo. Joo, käsin, käsin, joo. Hierunnasta käsin, joo. Mm-hmm. Mm. Mutta viime kerralla kävi täällä. Se oli samanlainen, mutta kuitenkin lihakseni tulivat tosi kipeäksi. Mm. En tiedä miksi tai mistä se johtuu. Ehkä en minun kannattaa hierontaa nyt. Mm. Onko sulta ollut joku hierontayritys joskus? Ei ollut. Hieronta, ei minä osaa ollenkaan. Ei, okei. Okay, mä en tiedä, miksi mulla oli semmoinen ajatus, että sulla olisi ollut joku hieronta-alan yritys, joku sellainen. Joo. No, joo, tuota. Joo. Oletko oikeasti käynyt hieronnassa? Joo. No, se oli tosi ihana kokemus kuitenkin. Mm-hmm. Se oli mies hieroja, onko hieroja sanottu? Hieroja, joo. Joo. Ja hänen keteensä oli niin voimakas, se tuntui niin hyvältä. Joo. Mutta myöhemmin välillä myös tämmöinen kone hierunta. Sitten se oli samalla tavalla kuin ihmisiin tekemään. Niin. Myös sitten se oli naisen käsi, niin pehmeä ja ihanaa, tuntui niin ihanalta. Myös Kiinassa minä kävin hieronnassa. Siellä oli myös tämmöinen naisen pieni sitten se kosketti. Tuntui niin ihmisen lämmöltä. Joo. Ihmisen lämpö tuntui ihanalta tai se tuntui ihmisen lämmöltä. No joo, ehkä niinkin voi sanoa. Oletteko te olleet päähieronnassa tai jalkahieronnassa tai onko teillä kokemusta vyöhyketerapiasta? En ole. Tämä on niin kuin jalkahieronta, se jalkapohja, nerves. Joo, niin Kiinassa on paljon. Joo, kyllä. Joo. Joo. Suomessa on myös, eikö niin? On paljon. Joo. Paikka. Mä luulen, että jotkut ihmiset tykkää käyttää sitä. Se on, se, mä olen joskus itse käynyt ja semmoisella, niin kuin, jos on jalkapohja, niin tiedättekö, etsii hermot, nerves. Ja sitten hiero jalkapohjaa, niin seuraavana yönä nukut kuin tukki tosi, tosi hyvin. Mm-hmm. Mutta se oli aika kipeää välillä. Oletteko te kokeilleet? Ei. Joo. Entäs päähieronta? Vähän. Kun mä menen normaali hieroja, mun vartijat ja olkapäät ja niskat, ja hän vähän hieronta mun pää myös, mutta se ei ole erityisesti asia. Joo, ehkä se on erilainen. Joo, ehkä joo. Se on erilainen. Joo, se voi tuntua ihanalta. Niin, tuntuu ihanalta, mutta se ei ole se syy, miksi sä menet hierojalle. Sä tarvitset sun jumit pois. Joo, mutta se tuntuu hyvältä. Joo. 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 Hei, hyvä. Meillä tunti meni taas tosi nopeasti. Joo, kiitoksia paljon ja... Hyvää yötä ja nähdään taas. Mukavaa viikonloppua. Kiitos. Sinä myös. Moikka. Kiitos. Heippa. Heippa. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa!